muu. Se on vaan tyydyttävä, että alkaa tekee lenkin sille, että toinen kertaa toinen koira, toinen toisen koira. Kyllä, aina löysi niillä kaikissa rahoitustilaisissa vaan tulla salasettia ja tarvitse siitä. Ja just se, että tilanteet ei jaksa, tulee hetki ja sanoo, että siellä puhutte, minä päätän mennessä. Sinä tässä tuopastaan tämä koko julma maailma. Pannakin on leiriaikoja toukokuu. Me emme suunniteltiin, että 3 leiriä ainakin ensi kesänä. Niin, on aika hyvin pääsee eteenpäin 3 leirillä jo. Joo, toukokuusta on. Meinaatko teemme kovin tasaisesti? Tämä oli mulla niinku pistettiin radalta ja sitten kaikki muut on paljon. Mikä teillä on vaan siellä? Ei kovaa aloittaa. On. Se on 3 leirillä. Kyllä. Ei, mutta kun ei tota kyllä katsella. Se on kuitenkin aika jännä tyyppi, semmoinen hyvin itsenäinen työntekijä. Tosi semmoinen valikoi ystävänsä. Ja Lottamus me kävelemme ollenkaan. Ja... Nyt muuten yksi tyttö juosi. Oliko se ykkösessä? Se juosi kovaa. Ne lampaat rupesi tulemaan, niin se lähti juoksemaan. Se voi mennä tuonne rännille. Se on hirveä. Ei. Sen pitää pysähtyä. Se riittää, että pysähtyy. Pysähtyy, että se näkyy. Ja se katsotaan. Eikä se maahanpito tai se istumalla on tavallaan. Hyvä Ransu, upeaa!